Perhana! Voi vitsi! Moi Petri! No moi Janne, missä sä oot? Mä oon Lahdessa tällä hetkellä. No ei vitsi. Kato kun mulle kävi semmonen juttu, että... Vitsi tuolla on kyllä. Mun avaimet jäi kotiin ja mä oon nyt täällä ulkona. T-paidalla. Eli sä nyt tarvitsit mun avaimen? Joo, voit sä tulla... Joo, hyvä. No, kiitti. Okei, käy mulle. Morjes. Ei jumala, jos mä lähtisin sen runkkariin Samin talolle, ei vitsi. Moi Sami, kato kun avaimet jäi kotiin ja täällä on vähän kylmäkin, niin pääsisikö sisälle? Kotirauhan häiritsemistä. Päästä nyt saatana sisälle! Sulla tänne asiaa! Tuu ihan vitsi! Saamarin runkkari hanki elämä muu! Janne perkele! Mikä ihme sulla kesti? No anna nyt sitten ne avaimet perkele. Joo. Voi jumalista, nyt mä kyllä lähden kyläkaupalle lämmittelemään. Miksi et sä mene talon sisällä lämmittelemään? Millä hemmentillä sä meinasit sisään päästä? Vuokraantaja sanoi, että jos yksikin ikkuna menee vielä rikki, niin se heittämät pihalle perkele. No tälleen näin. Kato, täällä on tää sun varaavain. Tadaa! Petri, miksi täällä on suihku päällä? No joo. No näin muuten Samin tossa matkalla, se etti sua kuulemma. Mähän muuten neuvosin, että tulee tänne. Siis sä neuvot Samin tänne? Ei vitsi.